koulun kivipihalla notkuttiin. Olimme nuoria, herttaisia, persoonallisia. Syli tavoinna ystäville. 30 vuotta kului kummasti. Kevät vaihtui kesiksi, syli perheen pesiksi. Keski-iän taitteessa tapasimme. Kevään korvilla kohtasimme. Suuret sylit syttyrällä. Päät pyörällä pohdimme. Suut vaahdossa selitimme. Samalla viivalla taas. Pia Syrjäahon. Kasviossa litistyneitä päivän kakkaroita. Leukan Teemun Bulgaari. Päivämäärät eri vuosilta. Keräyspaikat sieltä ja täältä. Jäljellä monta tyhjää arkkia.